Esimerkiksi Keski-Euroopan suurkaupunkien kaduilla näkee välillä pelattavan semmoista peliä. Peliä, mihin tarvitaan kuppi, tämmönen pieni punainen pallo. Ja se peli-idea on hyvin yksinkertainen, se ei tarvii seurata tätä palloa. Se pelihoitaja pistää pallo esimerkiksi käteensä, mutta ennen mitään myöhemmin se pelihoitaja paljastuu huijariksi, koska se pallo katoaa ja ilmestyy tuonne kupin alle. Vaikka miten tarkkaan sitä katsoo ja on varma, että se pallo menee sen käteen, niin aina se katoaa ja aina se ilmestyy tuonne kupin alle. Tässä kohtaa, kun sitä vähän luulee olevan kärryllä, niin se pelihoitaja on muutenkin sääntö. Se ei pistä sitä palloa tuonne kupin alle, vaan se pistää sen taskuun. Sä näet, että se menee sen taskuun, mutta silti se katoaa. Silti se ilmestyy tuonne kupin alle. Ja vaikka miten tarkkaan sitä katsoo ja on varma, että se pallo menee sen taskuun, niin aina se katoaa. Ja aina se ilmestyy tuonne kupin alle. Tässä kohtaa sitä luulee tietävästi. Joo, jos pallo menee taskuun, sen on pakko olla kupin alle, mutta ei. Se pelihoitaja, eli huijari. Se on aina sun askeleen edellä, koska tässä kohtaa sun naama on hapattu sitruuna. Sillä huijarilla on sun rahat, eli tätä peliä ei kannata pelata.